Tervehdys. Tällä kertaa ollaankin sitten täällä Helsingin Pukinmäessä ja tuossa aivan hetken kuluttua tuosta selkäni takaa alkaa entisten nuorten juoksukilpailu. Kysymyksessähän on Suomen aikuisurheiluliiton 10 kilometrin maantiejuoksuun Suomen mestaruuskilpailu. Lähdetäänpä katsomaan, minkälaisissa tunnelmissa täällä kisassa ollaankaan. Ollaan täällä mun mielestä niin kuin entisten nuorten juoksukilpailussa ja sä voitit oman sarjasi. Joo, 70. Minkälainen tää juoksu sulle oli? Tää oli oikein hyvä, kiva reitti ja tosi hyvä. Me olin viime vuonna, juoksin puolikkaan täällä. Mitäs viime vuonna meni? No voitin ja tein Suomen ennätyksen silloin. Ai jaa. Oman sarjan. Joo. Elikkä 70-vuotiaana vielä jaksat juosta puolin maratonia. Joo, ja tänään maratonia. Joo, juoksu tänä kesänä. Joo, tuolla olisi myöskin Tampereella niin kun, onko tämä nyt aikuisurheilijoiden maailmanmestaruuskilpailussa, ne meni aika hyvin. Hyvin meni, joo. Eli tuli voittoja. Joo, kolme kultaa, yksi hopea. Eli aikamoinen menestys. Mitäs ajattelet, minkälaisia aikoja sä nyt pystyt vielä juoksemaan tästä esimerkiksi tänään, niin mitä aika oli kympillä? Oli alle 50 oli. Joo. Niin, kyllä minusta on ihan hyvä. Kyllä se varmaan hyvä. On. Joo. On. Puolikkaan on jo juossut tuolla Tampereella justiin, niin se oli olikohan se 36 jotakin tai jotakin tällaista. Siis 1.36 jotain, joo. Elikkä se tietää maratonillakin tuonnosta 3.20 aikaa. No ei tuu. Maraton on aivan eri kuin puoliksi. Joo. Millä lailla sitten, kun ajatellaan, että sulla on ikää vähän sen, on vähän enemmän kuin kyllä entinen nuori, niin millä lailla sä harjoittelet? No loppujen lopuksi aika vähän juoksen, mutta kuitenkin sanotaan 2-3 kertaa viikkoa pyrin juoksemaan. Sitten vesijuoksua harrastan. Sitten miehen kanssa käydään tanssimassa 3 kertaa viikkoa. Se on hyvä. Se on hyvä. Kyllä. Ja pyöräilen ja talvella hiihän. Eli monipuolista harjoittelua. Ei muuta kuin onneksi olkoon sulle kiitos tästä vuodesta ja toivottavasti jatkat vielä vuodesta. No niin, kiitos. Yritän. Kiitos sinulle. Oli täällä entisten nuorten juoksukilpailussa, eli Suomen aikuisurheiluliiton 10 kilometrin Suomen mestaruuskisoissa. Seuraavalla kerralla jälleen uudet videot, uudet aiheet. Nähdäänpä taas. Moikka!